Ei vaan oikein sylitanssi. Paras se tulee. Joo, ei kato. Onks sä juonut? Älä vittu. Vittu hyvä. Ei vaan oikeesti. Se siis niinku, ei tiedä, et mitä tässä enää uskoo. Niin paskaa vittu kaikkea. Tunsiks se ton Nooren muuten? Kyllä se mennään. Laini, ei Laini asu mikä Noora. Oota nyt, Laitila Minkä ikäinen? 89. Se oli meidän sairaalan kesätöissä, se tuli mulle Sait pilloa. Ootko saanut naista viikonloppuna? En oo. Miksetä? No, meni ihan vitusta reikä. Miten meni vitu? Ja kaikki meni päin vittuun paitsi mun. Ei oikeesti, ei vaan en mä. Kato nyt vähän. Tästä kuulostaa naisia. Nyt vitun lihavalkoisia meidän takana sillä Matin kertaa. Joo, ja kuule, mä soitin tossa kun mä olin lähes ite pois, että Mehtosen joku 35, vittu, varmaan YH-äiti vastaa puhelimessa. Joo, Jonne on tässä mun vieressä, että täällä kalja-alueella. No, käsken nyt saatana sen tulla tänne, vittu ulostuloa, että sen takkikin on hävinnyt. Joo, mä sanon Jonnelle, että tulee. Kuka vittu se oli, et vieläkään sanonut? Jätkä sai jotain vittu, jätkä sai varmaan suihina sillä tämmöinen. Niin, vittu slurps, mut niinku sä Jonne silloin viime vuonna niin RMissä, niin sullahan oli joku vanhempi nainen siellä ollut. Ei maisema seksikäs pörröpää. Tahdo sun pörröttää. Sullakin varmaan munakarvat pörrössä. Joo, tietää vaan nyt vielä. Onhan ne vähän. Zoomiin nyt. Ei, mulla on kaljaa vielä. Mä ajattelin yhden juonen vielä tämän jälkeen. Et sä millään, vittu, et sä pääset saatana enää sisään. Vittu, tässä on joku halkeama. Mitä helvettiä? Vittua, pojat. Hui, box. Otan vielä yhden. Kertakielon päällä. Tu sä oot sekaan. Killer Whales! Killer Whales! Mitä se laulaa? Vittu Avulanta oli paskaa. Ai kuule. Taas oli niin aivan paskimmat soundit, mitä ikinä. Samat biisit. Voi voi. Oot sä oksentanut? En kertaakaan. Varmasti. En kertaakaan. Ihme kusipäitä, se vielä on se humalasta. Juohan nyt sit. Siis en mä oksenna, jos mä oon humalassa. Mitä se on tää harjoitteella? Tekee lyhyistä ei käsistä. Mehtonen on ollut. Se on tänään. Joo, oltiin siellä vitu heavy karaoke. Mä jo poistin valmiiksi kohteita puhelimesta ton videotilaa. Äijä vittu meni varamaan itselle heavy karaoke mokoma haudan takaa. Ja sammu sinne penkille. Ja sitten mä piti lähteä Millencoliniin jo katsomaan, niin sit siellä yhdet sanoi, että joo, me kyllä kuultiin kun siellä huudellaan, että onko Johnny paikalla, haudan takaa on kappaleen nimi, ja ei ollut miestä näpä. Se on aika meidän puolta, että kieltä poppimusiikkia. No miksi ne tytöt tullut tänne? Ihan sama. Käydään hakeen. Nyt pitää mennä. Hei, Disco Ensemble oli muuten hyvä tänään. Kuulitko? Joo. Se oli... Alko muuten tuolla ihan paitu vei, niin Black Eurolla. No ne. Niin mä dikkasin kyllä tosi paljon. Tunnin setti ja sillai. Euro oikeesti. Killer Whales is killing me.